muuten kivoi, mutta nämä on kaikki ihan liian halpoja. Tosiaan, idän ja lännen välit kiristyy, Ruotsi lisää puolustusmenoi, Suomi lisää puolustusmenoi, hallitusohjelma on kirjattu, että reserviä pitää kasvattaa, niin mitä tekee vihreät? Ehdottaa, että asevelvollisuus muutettaisiin vapaaehtoiseksi. Mitä järkeä siinä on? No armeijan ylipäällikkö Saleha kutsuki velipoikansa Ville Santahamina mettiin ankaraa puhuttelua. Siis ihan oikeesti. Kas, lahjaton veljenpoikani Ville, jos vihreät todella mielivät valtiohoitajapuolueeksikin, niin kyllä silloin täytyy olla uskottava ja realistinen puolustuspolitiikkakin. No siis mä voin sanoa, että toi meidän ehdotus, mikä meni läpi, niin se oli ihan uskottavimmasta päästä. Siis osa vihreistähän halusi varusmiehille pakollista kasvisruokapäivää. Ja osa oli sitä mieltä, että panssarivaunut pitäisi maalata jollain sukupuolineutraalimmalla värillä, esim. Pinkillä. Ja siis myös ajatus polyamorisesta armeijasta oli esillä. Ja anteeksi, mitä? Siis Sauli, hei. Siis eihän mulla ole mitään armeijaa vastaan. Siis mähän olen käynyt armeijan ja mulla oli siellä ihan kivaa. Siis sai uusia kavereita ja sit kun asialliset hommat hoidettiin, niin muuten oltiin kuin Ellun tatit. Niin tarkoitat siis kuin Ellun kanat? No siis mä sanon mieluummin, että Ellun tatit. Koska siis ihan oikeasti toi sanontahan viittaa siihen, että ollaan lokosasti. Mutta siis oikeasti nyky-Suomessa ei ole yhtäkään onnellista kanaa, jolla olisi elintilaa yli 4 metriä. No mutta Ville, jos sinä kerran suhtaudut armeijaan noin myönteisesti, niin miksi johtamasi puolue suhtautuu siihen niin kovin kielteisesti? Siis Sauli, siis sehän on vaan meidän vihreinen populismia. Siis totuushan on se, että mehän nimenomaan salaa toivotaan, että meillä olisi mahdollisimman vahva puolustus, jotta me voidaan sitten leikkiä pasifisteja ja haukkua sotahulluja, mutta olla silti turvassa. Niin. Ehkä kuitenkin hyvä, että meillä täällä Suomessa on minun kaltaisiani tolkun ihmisiä, eikä vain teitä kahta ääripäätä. Siis kuka se toinen on? Hän. Jussi Niinistö. Hän seisoo tuolla ja odottaa sotaa. Meidän on määrätietoisesti parannettava varustusta rynnäkkökiväärin patruunoista lähtien ja jatkettava suoraan siitä, mihin 42 Aunuksella jäätiin. Lennot ja hotellit